Tää päätie, missä linja-autot kulkee, on sentään aurattu ja näyttäisi toi jalkakäytäväkin olevan aurattu, mutta se, että valitetaan, että tää lumitilanne on niin vaikea, että kun ei ole kalustoa, niin ihmettelen vaan nyt sitten, että kun tässä on tätä Laajasaloa jo pikkusen aikaa tässä pyörinyt, niin sitä kalustoa ei tosiaan näy missään. Eli missähän se yrittäjä sitä kalustoa nyt pyörittää. Ettei kai nyt on vaan annettu samalle yrittäjälle niin kuin Laajasalo, Tammari, Herttoniemi, Itäkeskusta. Eihän nyt niin isoja alueita voi antaa kellekään, eikä kaupunki voi kuvitella, että yhdellä traktorilla pystytään yleensäkään ottaa hoitaa näitä. No, melkein ajettiin hankeen tämän liukkauden torjunnan puutteen takia. Joo. Ei täällä tosiaan mitään koneita näy missään, että missähän liian on. Luulis niitä tosi enemmän kuin yksi tälläkin alueella. Ei.